Se on murjesta. Viimeksi jäätiin... Jäätiin tänne tota... Tätä betonihommaa ja mä oon edelleen yhtä... Ujalla tän... Mitä hitolla mä nyt saan tän... No, ei. Siis nää on niin vaikeet nää kontrollit tässä betonisysteemissä, että... Tää on niin ihmeellinen tää. Toivottaa tonne. Toi säätää tota vartta. Toi säätää tota. Ei varmaan tarvitsisi näin tarkkaan tehdä, koska tuolla on nyt jo 60%. Ei. Noin. Mun pitäis nyt saada toi... Mitä mä saan ton... Mä säätään nyt tuon.
eikä voi tota niinku automaattisesti täyttää. Toi on vähän... Mä saan nyt ton... Nyt se menee vaan noin julmetun kauas. Mäpä saan sen tohon, kun mulla on tässä samassa kohtaa tää nyt tullut ennenkin. Lähtee nousee tonne. Mä täytin kerran tästä samasta kohtaa tän jo kertaalle aikaisemmin. Näin, mitä? Mitä mä nyt oikein tein tässä? Aha, nyt mulla on toi... Toi tota noin... Ajattelen tänne kauemmas. Ohon kohtaa, missä tää hyppäs ulos? Ja sitten hypitäs tänne ja ihan sekaisin taas kun ja hetkeen pelannut. Travelilla. Täs kyllä silleen, että tää olisi kokonaan tämmönen ajaminen pois, että ne vaan toimitettais sinne.
Okei. Tämmönen auto ollenkaan. Vaan se olisi täältä. Tommonen ja... Noin. Sitten mä otan sen... Sen tohon perään ja... Oho. Miten paljon helpompaa tääkin olisi, kun annettaisiin pelaajalle mahdollisuus niin, että mä haluan vaan rakentaa, mä en halua tällä fysiikalla ja kamerasysteemeillä liikkuu yhtään mihinkään. Eli ole hyvä ja toimita ne mulle sinne määränpäähän. Mä edes tiedän, että nyt mikä näistä on nyt niin kuin ne oikeet elementit. Täällä on tämmöstä. Tää on oikeestikin varmaan nyt niin, että tää ei oo tähän kerrokseen laisinkaan. Voi vitsi, saadaankohan mennä äänet tänne. Vähän pahalta näyttää, että mä ei... Nää ei tänne sovi nyt ollenkaan. Nyt sit vaan lastata tähän.
Wow. Noin. Sitten täytyy lähteä hakemaan toinen kuorma. Tää on nyt vähän tyhmä systeemi. Mä nyt tiedä täältä periaatteessa niinku... Mistä mä nyt niinku tiedän, että mikä se noista on, kun siinä oli... Miksei siinä voi olla niinku ykkös, kakkos ja kolmosvaihe tai joku tämmönen, mutta nyt siinä on niitä kirjaimia. Täällä on EG ja... Olisikohan itse asiassa mennyt siihen... Tehdään niin, että pistetään toi... Toreen. Ton kanssa pikamatkustetaan tonne. Otetaan se isompi kärry tohon perään. Vaan tohon mahtuu enemmän niitä. Ja jälleen pikamatkustamaan. Ainakin näyttää isomman. Voisiko tähän mennä kaksi semmoista? Silti kaikki ainakaan. Tää itseasiassa kaksi menee semmoista. Toiseen taisi mennä vaan yksi. Niin, nyt näyttäisi vähän paremmalta.
Toi betoniauto purkaa tossa koko ajan tota kuormaa. Jonkun verran näitä seinäelementtejä, kun siellä on vielä niinku... onko siellä nyt 4 pakettia yhteensä hakemattakin vielä? Tässä on 2 ja tossa on purettuna se 1. Tarvitaanko me tota... Tarvitaan näköjä. Annetaan sitä sit vielä pois. Ei taida kuulu tähän kerrokseen edelleenkään. Tää olisi just semmonen, että jos tässä olisi niinku nää kuorma-autojen fysiikat edes sinne päin, mitä vaikka Eurotrack-simulaattorissa on, eikä nyt tarvitsisi edes semmosetkaan olla. Ja toi kamerasysteemi vähänkä edes inhimillisempi, niin täällä olisi kiva ajella. Ja käydä ihan oikeesti purkamassa ja lastaamassa näitä, mutta tällaisenaan tää niinku ei vaan... ei vaan oo niinku... kiva homma. % vasta saatu koko tehtävää tehtyä.
Et taas kyllä mitään hajuu, että kumpi tota... Kumpi noista on nyt näitä, mitä tässä tarvitaan? Tai mitä sieltä puuttuu? Ei se on nyt puutu kuin tommosia niinku ikkunoita ja tommosia, niin olisiko se sit toi... Tää on ainakin tänne. Siinä on varmasti toi etuovi ja... Täältä seinästä. Ei kun oo takaata. Sailing components. Okei, nyt me tätä lähtee sitten ton... ton kans tosta tieltä pois. Mennään tuon sitten tohon ja sitten me mennään tohon autoon, mutta me joudutaan sitten taas teleporttaamaan sinne toiseen paikkaan, eli tonne. Ja vois nämä teleporttaukset sitten olla noihin paikkoihin, mihin niin... pitäis. Kuka noitakin jaksaa täältä 100 kerätä. Minne toi kartta nyt näyttää se? Teams Sailing Components. Joo joo, ei kyllä me... Yksi puuta ja kolme noita, okei. Hetkonen. Täältä pystyy suoraan toimittamaan. Hei. Me hypätään tohon varmaan.
No, otan nyt se. Meillä on ollut tässä. Ai kun mulla on näppärästi tää auto tässä tiellä. Täytyy käydä tuolta avaamassa. Ainakin. Jaa, nyt mulla silti toi auto tossa. Auto tossa tiellä. Joo, näitä onkin muuten aika paljon. Aika paljon, ja sit ne vedetään taas muuten betonilla. Taas toi. Luulen muuten, että sit kun tää on vedetty tästä vielä betonilla, niin tota noin... Sit tässä ei oo enää kuin seinät ja katto. Tää on niinku kaksikerroksinen tää talo. Tosi tälleen realistisesti taas vetelen kyllä, mutta... Ja jostain lueskelin, kun joku sanoi, että tässä oli joku tehtävä, mitä hän oli 8 tuntia tehnyt. Toki meikäläinen teki nyt tässä jo noita perustuksia tossa sen kaivinkoneen kanssa, tai tämän pyöräkuormaan ja noitten kanssa aika kauan, että se on kanssa jo semmonen, että kesti kyllä tääkin lopulta aika kauan. Tää tulee kestämään. Noin muutamat tosta nyt vielä paikalleen. Kyllä tää peli semmonen, että kun tässä ei mitään järkeä ostaa mitään itselle,
tässä ei ole mitään järkeä niinku tavallaan itse kuskata mitään. Jos se nyt tonnin maksoi, että noi kuskattiin tohon, niin ei se ole sen väärti kyllä, että niitä ite rupesi tekemään, koska tässä ajansäästö on niin valtava ja rahaa tulee niin älyttömät määrät. Että olisiko siinä kaksi vielä? Tässä olisi tämmönen kapeempi ja sitten tulee toi leveempi tohon vielä. Näin, sitten sinne taas betonia, mutta sehän meillä jää sitten seuraavan videon pariin, joten se on nyt morjesta.